check the mic and make sure it sound right, boy. Mä en tiedä, siis simple, se lukee jotain Dostojevski, mutta se saa näyttää sen jollain akkarin lukemiselta, niinku me luettais akkaria. Me ollaan niinku vaan kuolemaisia tän simple Jumalan rinnalla, ei me saa sen rinnalla, me ollaan niin paljon alhaalla päin, me ei edes voida ymmärtää, miksi se tekee ne asiat, mitä se tekee tossa pelissä. Mistäs me aloitetaan tällä viikolla? Me voitais puhua siitä, kuinka GOAT, eli greatest of all time, vuohi simple on. Me voidaan puhua siitä, kun majoreiden järjestäminen, no mä en tiedä, onko se vaarassa, mutta se, että järjestetäänkö ne Ruotsissa, sitten on tulevan vaarassa. Plus sitten Sergen ja Sanin, tää pitkäaikainen projekti jo, Gorillaz, ne bootcampää nyt ensimmäistä kertaa. Mä arvon noista jonkun ja hypätään siihen tarinaan sisään. Okei, Arpa Onni suosii länsinaapureita, eli Ruotsin majori, se alkaa olla vaarassa, sen suhteen ainakin, että pidetäänkö se Ruotsissa. Tarkkasilmäiset eSportsin seuraajat varmaan tietääkin, että The International piti järjestää kanssa Ruotsin puolilla about samoihin aikeihin, vähän ennen kuin toi majoriturnaus. Se ei tullut tapahtumaan, ja syy siihen, miksi tota Internationalia pystytty järjestämään Ruotsissa on se, missä asemassa tällä hetkellä eSportsin pelaajat on Ruotsissa. Ne ei ole saanut viisumeita tonne turnauksiin, ne ei ole päässyt matkustamaan Ruotsiin, ja tämän takia tämmöisen massatapahtumaan, mihin urheilijoiden pitäisi tulla tietenkin ympäri maailmaa, niin se, semmoinen järjestäminen ei vaan käytännössä onnistu semmoisessa maassa. Ja sama kohtelu näyttää sitten saapuvan myös CSn kohdalle, että siinäkään ei mitään, ei CS missään eri asemassa ole kuin Dota, että vähän näyttää siltä, että tonne näiden asioita ei saada sielläkään päin vieläkään sovittua. Ja Ruotsin eSports-liitto on nyt pistänyt tämmöisen kehotteen, johon ne toivoivat, että tähän vastattaisiin perjantaihin mennessä liittyen tämä PGLn järjestämään majoriin. Että ne haluaa siihen vastauksia perjantaihin mennessä. Mä luulen, että sen jälkeen tai sitä ennen saadaan tietää vielä lisää. Mutta tällä hetkellä näyttää aika epätodennäköiseltä. Tästä raportoi siis Expressen ja ne oli ollut yhteydessä tähän PGLn toimitusjohtajaan, joka sanoi, että tällä hetkellä näyttää siltä, että aika on loppumassa kesken. Että ehkä tää jossain vaiheessa saataisiin sovittua. Ehkä jossain vaiheessa siellä Ruotsissa nämä tyypit, ketkä nämä päätökset tekee, niin tulisi ehkä järkiinsä. Siellä on mun mielestä NIPin organisaatiosta pistetty tämmöistä lounaskutsua näille päättäjille, jotka asioista päättää, että hei, tulkaa tänne, tulkaa meidän officelle, me tullaan kertoa, mistä tämä juttu on, mikä tämän jutun merkitys on. Mutta tällä hetkellä näyttää siltä, että Ruotsissa ei majoreita tulla järjestää. Harmi tietenkin kaikille teillekin, esimerkiksi jos olette jo matkoja alkanut suunnittelemaan, katsonut, että okei, tää viikonloppu pitää ottaa vapaaksi tai tälleen, niin totta kai tää laittaa vähän solmuja semmosiakin suunnitelmia, mutta täytyy toivoa, että tää saada ratkaisu mahdollisimman nopeasti. Tuleeko olemaan Romania kans, mihin myös sitten CS-majori suuntaa. Mä ehkä toivoisin, että ehkä joku muu maa kuin Romania. Mä olin tosi hypeissäni siitä, että saataisiin pohjoismaalaiset majorit tällä kertaa. Tanska voisi olla yksi vaihtoehto. Tai hei, mites tää meidän Suomi? Voitaisko täällä järjestää majorit? Oltaisiko me valmiita siihen? En tiedä, mutta se olisi makeeta kyllä nähdä. Mutta mä vaan toivon, ihan vaan CSn takia, että nämä majorit saadaan kuitenkin järjestettyä. Loppupeleissä ei niin väliä missä, kunhan saadaan onnistunut turnaus, hyvä, iso turnaus taas kahden vuoden majoritauon jälkeen. Se on pakko saada tehtyä, mutta nyt Ruotsi, tehkää jotain tai antaakin sitten muiden tehdä se. Alright, ja sitten kans Gorillazista pientä tilannepäivitystä, eli siellä etenkin niitä toi turkkilainen nuori pelaaja X-Flaudon on somessa paukuttanut ja Twitchissäkin mainostanut, että ne on nyt bootcampäämässä ehkä semmoisen viikon ajan. Näyttää siltä, että koko joukkue on siellä, on Sergei, Sani, Nato Safix, ketä mä unohdan, Flusha ja visi LMBT, eli toi coachikin on siellä paikalla. Tuosta LMBTstä mä en ole muuten vielä mun kanavalla puhunut, mutta joo, tää tuli jossain vaiheessa vähän silleen hiljaisesti, että hei, muuten tää tyyppi coachaa tätä tiimiä, eli ex-Mousesportsin valmentaja, aika pitkän linjan valmentaja oli, sen jälkeen Avangarissa ja Forcessa tämmösiä vähän lyhyempiä stinttejä, ja nyt ilmeisesti on valmentamassa tätä projektia, joka nyt ainakin näyttää, että se jatkuu. Mä jo näen silleen silmissäni, että sinne bootcampille on laitettu hashtagia seinälle, trust the process, keep it going, uskotaan tähän juttuun, vaikka esimerkiksi mullakin usko on, se on ollut vaarassa, että se on alkanut loppuun, mutta hei, usko pysyy vielä yllä. Ainakin projekti näyttää olevan vielä tulillaan. Niin kuin mä sanoin, niin Xplod on ollut tästä äänekäs. Natosafix myös. Tää Korre Kolmonen, eli Sani, Sergei, Flusha. No ne on muutenkin somessa vähän hiljaisempia tyyppejä, niin ne ei oo oikeastaan mitään pistänyt tästä tulille. Että siellä on ihan radiohiljaisuutta vaan. Ja mä ainakin näen tämän erittäin positiivisena juttuna. Että nyt ne ainakin pääsee näkemään ja jotenkin tää tuntuu aidommalta tää projekti tän jälkeen. Että siellä oikeasti tapahtuu asioita ja ne ainakin näyttää sitten, että yrittää vielä viedä tätä tietenkin eteenpäin. Mä en tiedä, kyllästyyks jotkut simplest puhumiseen, mut mä oon ainakin vahvasti sitä mieltä, että kun me nähdään ja päästään kokee tämmösiä pelaajia,
jotka ilmestyy silloin tällöin, harvoin johonkin peleihin, ihan sama mikä se peli on, ihan sama mikä se urheilulaji on. Mut kun mahtavuutta pääsee kokemaan, niin ei sit mun mielestä voi puhua liikaa. Ei sit, ei vaan kirjaimellisesti voi puhua liikaa. Vaikka puhuttais Simplestä jokikinen kerta, kun mainitaan sana CS, niin se on ihan fine, koska toi äijä pelaa tällä hetkellä semmosella tasolla, jolla mun mielestä kukaan ei oo ikinä pelannut. Ainakin sen ajan, mitä mä oon CS:ää kattonut, mä en muista mitään vastaavaa. Nyt kun ollaan menty laneille, Kölnissä pelataan, Simple on vieläkin nostanut tasoa. Mä en edes tiedä, että se on mahdollista, mutta se on pelannut 1.52 ratingillä. Hyvänä aika sentää. Käytännössä yksin tuhonnut noin kaikki tiimit, ketä sinne vastaan on tullut. Elikkä Astralixin, Renegadesin ja Vitalityn. Ne on mennyt kaikki kolmeen karttaa. Että okei, vaikka Simple pelaa jumalaisella tasolla, silti Navi antaa ne mennä ihan täysmittaisiksi noin ottelusarjat. Mutta ei se ole Simplestä ollut kiinni. Esimerkiksi toi Astralista vastaan, niin plus 41 tapoissa noihin kolmeen karttaa, 1.65 reitti. Siis nämä numerot on ihan käsittämättömiä. Ja näitä oli ihan jänniä vähän muitakin, eli Leetify kokosi vähän tämmösiä erilaisia, ehkä jopa voidaan puhua edistyneistä tilastoista, niin täälläkin löytyy jotain semmosia tilastoja, mitä harvoin näkee. Esimerkiksi Simplen nopeudesta kertoo sen time to damage, 426 millisekuntia ollut tuolla Kölnissä, eli käytännössä kun ruudulle ilmestyy vihollinen, niin kuin nopeasti sä alat tekemään siihen damagea, niin 426 millisekuntia keskiverto ammattilaisilla, se on yli 100 millisekuntia pidempi aika, 553 millisekuntia. Nämä tämmöisiä uusia numeroita, kertokaa mulle, mitä te ootte itse näistä mieltä, mutta mun mielestä ihan jännittäviä, varsinkin kun tuossa on tarjottu toi keskiverto ammattilaisen taso, että siinä menee se yli puoli sekuntia, niin se, Miten sä voit olla noin paljon nopeampi kuin kukaan muu? Sä oot nopeampi kuin kukaan muu, sä oot paljon järkevämpi siinä pelissä kuin kukaan muu, sun peliäly, se on ihan eri tasolla. Se on ihan eri tasolla, siis Mä en tiedä, siis Simple, se lukee jotain Dostojevskiä, mutta se saa näyttää sen jollain akkarin lukemiselta, niin kuin me luettais akkariin. Me ollaan niinku vaan kuolemaisia tän Simple Jumalan rinnalla. Ei me ole sen rinnalla, me ollaan niin paljon alhaalla päin. Me ei voida ymmärtää, miksi se tekee ne asiat, mitä se tekee tuossa pelissä. Onko sillä väliä, onko ne oikeita ratkaisuja aina? No ei joo, ne ei välttämättä ole ikinä oikeita ratkaisuja. Mutta musta tuntuu, että Simple vaan luottaa omaan päätöksentekoon niin paljon. Jos on ostanut itsestään jo se Jumalan myytin, niin se ei ole väliä, onko se totta, että onko se Jumala vai ei. Se uskoo niin vahvasti, että se on se Jumala, niin se on se Jumala. Ja vaikka se tekee välillä vääriä päätöksiä, välillä kyseenalaisia päätöksiä, ne toimii, koska se uskoo niin vahvasti itteensä. Ja sen mekaaninen taito on niin paljon edellä ketään muuta. Sillä ei ole heikkouksia tällä pelaajalla. Sillä ei ole heikkouksia. Tämä on ihan uskomaton seurata. On se Dessu, on se AK, on se Avikalla, kaikilla aseilla. Ihan sama missä tilanteessa. Entry on vika klutsaamaan, niin Simple hoitaa kaiken. Ja me päästään nauttimaan tästä laneilla. Tämä on ollut ihan mahtavaa. Ja yksi toinen noista tilastoista, joita tuolla nostettiin, on tommonen kuin crosshair placement, eli ristikon sijoittelu, ei käännetä väkisin. Crosshair placement on 6 astetta, kun keskiverto ammattilaisessa on noin 11. Eli se on käytännössä vaan se etäisyys, kuin paljon sun pitää liikuttaa sun crosshairia, kunnes se kohtaa sen vihollisen siinä näytölle. Kuinka valmiiksi kohillaan sä oot siihen viholliseen, joka asettautuu sun ruudulle, niin sekin. Mut siis nää kaikki vaan kieli semmoista, että tää tyyppi, Simple, on niinku se on edellä kaikkia. Sille ei vaan voi tehdä mitään. Ja mitä tohon Kölnin brakettiin tulee tohon kaavioon, niin siellä Navi odottelee semifinaaleissa. Niiden puolelta brakettiin tulee Gambit ja FaZe voittaja niitä vastaan. Jännittävä matchi, todennäköisesti saadaan jälleen kerran se Gambit Navia. Mikäs sen parempaa, me ollaan nautittu niistä tässä pitkin kevättä ja nyt se saisi sitten arvostansa päätöksen täällä Kölnissä. Toisella puolella sitä kaaviota G2 taisteli hyvin ja meni suoraan semifinaaleihin. Ja sieltä vastaan tulee sitten Astralis taikka Virtus Pro. Eli mitä mä itse petaan tästä, niin finaali G2. Ja mä haluaisin nähdä Navin siellä finaalissa. Siinä olisi ehkä tämän hetken, no ei voi sanoa ehkä kuumimmat joukkueet, mutta jos Gambit ei lasketa, niin sen ulkopuolella kuumimmat joukkueet. Katsotaan pääseekö Gambit jälleen kerran finaaliin, ei ole niitä paljon missannut. Ehkä vähän enemmän painetta kuin laneilla pelataan, mutta kyllä tosta hyvä bräketti saadaan, kun perjantaista sunnuntaihin pelataan noin Kölnin playoffit. Ja että mä oon kyllä nauttinut noista playoffeista, siellä on nähty kyllä jo eeppisiä lanihetkiä, eihän se vaan, että ne pelaajat on siellä samassa lokaatiossa, samassa rivistössä istuu ja pääsee huutelemaan vastustajajoukkueille, jotka on siellä jossain vieressä ja pääsee elämään kanssa sitä pelisiä tiimikavereiden kanssa, niin on se ihan erilaista ja mahtavaa nähdä, että oikeastaan nämä pelaajat, jotka oli melkeinpä parhaita ennen
pandemiaa ennen, tai siis no silloin kun viimeksi laneja pelattiin, niin ne on ihan yhtä lailla tälläkin hetkellä siellä kärkipäässä. Eli siellä Simple on ollut tosi hyvä, Niko on ollut tosi hyvä, jopa Twistsi, Electronicki, niin kyllä tämä on ollut ihan upeata katsottavaa, ja Kölni tulee tosiaan ratkemaan tuossa sunnuntaina sen jälkeen kesälomalle. Mä sanoin jo nyt, että seuraavalla viikolla ei tule videoa, mä otan taas vähän lomaa. Mä tiedän, että tässä on ollut jo tätäkin ennen taukoa videoista, mutta en mä tiedä, kesällä on kuuma, ja CS tapahtuu ehkä vähän vähemmän, niin mäkin otan vähän iisimmin, mutta ei hätää, syksyllä palataan, ja varmaan jo tosi elokuussa palataan kyllä tiukalla tykityksellä pikkuhiljaa sitten takaisinpäin. Toivottavasti nautit tästä videosta, ensi kertaa, moikka!